Mä otan nauhalle, että sieltä lentokone on menossa meidän lentokone, niin B:lle tietä pitkin rullaa. Näkyy kartalla, se rullaa tietä pitkin B:lle. Joo. Miten vielä käpsyröi sitä? Oho, mulla on IS-kutonen tässä vieressä. Saaks sä se? Ei, tykkitorni ei käänny. Saan sen trackin. Siellä sun takanaskin on joku. Joo. Joo, tässä on PMP kiusaa toista, mutta no. Kääntämään, no se tupotti. Mä tapaan tuo IS:n tuosta. Tää lähtee tää lentokone rullaan sinne päin. Pitäisikö mun tulla sinne kanssa, jos mä saisin jotain tapettua? Joo, tuu. Sulla on nyt 4 tapettua maussa. Mä oon kekko. Onks siellä vielä? Mä en nyt näe. So that's true. Sähän vedit 5 sillä jo. Onko se S? Saiko sä sillä ekalla mitään? No mitä? Saiko sä sillä leopardilla mitään? Mä en saanut. Sieltä sä vedit S:n sitten tuolla maussilla. Joo, ehkä ennätys. Niin. Au, mulla on BMP-sivulla. No niin, mä kuonan. BMP tuli. Ampu oman. Tää on rasittava tankki. Sä vedit tässä sillä maussilla. Joo. Mahtavaa. Pääkappi, ei sillä kannata enää. Oliko se lähellä sua se PMP? Oli. Ihan siinä vieressä. Okei. Okay. Mä meinaan just tulossa siihen, mitkä sä kuolit, niin... Jahan joku pommitti sen. Kävi kostamassa. Joku tappos. Sitten tuolla on lentokone tuolla keskellä. Sitä mä sanoin siellä. Siellä oli se saksalainen suihkupommittaja, se kävi nappaamassa sen P-pisteen. Se rullasi sinne. On nyt Hunderspitfire. Käy katsomassa sitä, se on hauskan näköinen, kun se on siellä. Täytyy katsoa screenshotti sitten. No mä otin nauhalle sitten kuva. Paljonhan sit saa pisteet, kun lentokoneella kattoo pointti. En tiedä. Joo, se kävi sen käpsyroimassa sen pisteen. Se vaan ite pistäis YouTube. Millä sitä taas kriisu? Tolle. Se on se AR-234 nyt täällä kans. Joo, mä oon ihan sen takon. Mitä se tekee? Siellä on talojen takana nyt. Joo, näin. Yksi vihollinen. Se tuhottiin just kun joo. Se olisi muuten ollut mun. Niin se lentokone tulee täällä pikkuteitä pitkin. No. Missäpä se lento? Se on vähän niinku kissa, joka halusi olla koira. Nyt vaan kaasupohtia. Nytkö se lähtee? Ei se lähti, vaan se menee... Menee käymään tankille. Se meni tonne vihollisten spawnille, joo.